Joo, tässä nyt valkosipit on ollut liossa vähän aikaa ja sitten niitä tässä pestään niitä ja karistellaan multa pois ja roskat pois siitä ja katkaistaan juuret samalla ja tämän jälkeen ne lähtee sitten tuonne lattoon kuivumaan vielä muutamaksi päiväksi ja jonka jälkeen näistä katkaistaan lopullisesti varret tällä lailla poikki. Mutta ensin nämä esikuivatetaan niitä muutama päivä, että saadaan se kuivaus hyvään käyntiin. Ja se on kuitenkin kaikkein halvinta, kun se luonto hoitaa sen kuivauksen. Sipulit on nyt pesty ja juuret katkaistu ja sen jälkeen ne tulee tänne vanhaan lattoon niin muutamaksi 3-4 päiväksi kuivuu, ja saadaan tuo varsi kuivaksi ja sitten kun ne on siinä esikuivannut jo ihan mukavasti, niin tuosta katkaistaan tosiaan tuommoinen tynkä siihen ja laitetaan vielä lopulliseen kuivuriin tämmöiseen, mistä ilma kiertää noiden sipuleiden lomitteen.